täällä on tullut muutama kysymys. Katsotaan, saanko mä tämän tuonne taululle. Tämä on ehkä Timolle tämä kysymys, että uni ja mielenterveys, kumpi vaikuttaa kumpaan? Johtaako ongelmat mielenterveystä vähäiseen uneen? Onko tästä jotakin käsitystä? Se varmaan menee vähän molempiin suuntaan, veikkaisin, mutta... Kyllä, näin on siis. Tiedetään, että siis esimerkiksi nyt ahdistuneisuuden tai masentuneisuuden kohdalla, siis jos ilmenee ahdistusoireita, masennusoireita tai sitten varsinaisia sairauksia, uni on yksi näistä keskeisistä oireista, siis uni häiriintyy tällaisissa tilanteissa hyvin helposti. Eli silloin voidaan sanoa, että se unettomuus, unen häiriö, se on osa sitä sairautta. Mutta niin kuin sanottu, niin nuo tulokset, jotka näytin näistä meta-analyyseistä nyt unettomuuden osalta, näyttäisivät sitä, että se huono nukkuminen sinällään kantaa omaa itsenäistä riskiään, esimerkiksi nyt sitten näille itsemurha-ajatuksille. Onko ne niin kohorttiaineistosta tehtyjä? Joo, kyllä. Just niin. No sitten täällä on toinen kysymys, joka on, koskee, että mitä me tiedetään sitten alle 30-vuotiaiden. Tämä seminaari on nyt keskittynyt yli 30-vuotiaille, mutta mitä me tiedetään, miten nuorten mielenterveys on kehittynyt, vaikka se ei ole nyt tämä aihe, niin varmaan olisi mukava kuulla joku kommentti siitä. Jos täällä on kouluterveystutkimuksen, kouluterveyskyselyn asiantuntijoita, niin ehkä pystyvät kommentoimaan tarkemminkin. Kouluterveyskyselyhän kartoittaa peruskouluikäisiä ja sitten myös toisen asteen opintoja. Siinä tehtiin semmoinen valinta mittareissa, että se on vaihtunut se kysely tuossa 2010-luvun alussa. Mä oon nähnyt sellaisen julkaisun, joka oli 2000-2011 vuodet kartoittava. Ja siinä niin kun depressio-oireet ei koko nuorten joukossa ollut yleistynyt, mutta niillä nuorilla, joilla vanhemmilla oli niin kun alhainen koulutustaso ja pitkäaikaista työttömyyttä taustalla, niin heillä se depressioriski korostui. Eli nuorilla tämä eriarvoisuus siinä näkyi. Tuossa kattelin, että siitä uudesta kysymyssarjasta on liian vähän niin kuin mittauspisteitä, että pystyisi sitä aikasarjaa arvioimaan, että mitä siellä tapahtuu. Meillä väestötutkimuksissa vuonna 2000 tehdyssä tutkimuksessa tehtiin semmoinen syventävä nuorten aikuisten mielenterveystutkimus. Että siitä ei toki ole aikasarjaa, mutta se oli kiinnostavaa, että jo silloin nähtiin sellainen trendi, että nuoret aikuiset hakee paljon enemmän apua, osaavat hakea apua kuin mitä vanhemmat ikäryhmät. Mitä vanhempiin ikäryhmiin mennään, niin sitä harvinaisempaa on se avun hakeminen, jos on ongelmia. Eli tässä tutkimuksessa muistelen, että jos tässä nuorten aikuisten ryhmässä oli depressio tai ahdistuneisuushäiriödiagnoosi, niin yli 70% oli hakenut apua. Ja se oli jossain 30% silloin niin kuin vanhemmassa ikäryhmässä. Että se on tietysti hyvin myönteistä, että nuorilla ja nuorilla aikuisilla on varmaan paljon muuta väestöä paremmat tiedot mielenterveydestä ja siinä ei ole sellaista samanlaista stigmaa, että lähdettäisiin hakemaan apua. Tämä sama me ollaan nähty myös tuossa niin kuin ATH-tutkimuksessa, kyselytutkimuksessa aikuisväestössä, että nuoret aikuiset osaa hakea apua ongelmiin, mikä on ihan myönteistä. No niin, kiitos. Ehkä tähän voisi lisätä, että jos katsoo nyt näiden väestötutkimusten niin kuin merkitystä suhteessa siihen, että mitä tietoa me saadaan palvelujärjestelmästä, niin jos mielenterveysongelmat siellä palvelujärjestelmässä lisääntyy, niin se voi johtua siitä, että se palvelujärjestelmä muuttuu, eikä pelkästään sitten se, että mielenterveysongelmat pahennisi. Aika monessa kansanterveysongelmassa on sama tilanne, että vaikka nämä tilastot on niin kuin keskeinen tietolähde, niin ne on vähän huonoja sitten useitten tämän tyyppisten ongelmien seuraamiseen, että miten ne väestössä tapahtuu. Päikki.
Ajattelin vaan selittää sitä, kun tässä on tullut näitä kysymyksiä, että miten alle 30-vuotiaiden tilanne on. Ja kun me tosiaan tuossa alussa kerrottiin, että tässä tutkimuksessa oli mukana myös alle 30-vuotiaita. Ja joku oli kysynyt tuossa, että mikä niiden osallistumisprosentti oli. Niin kun te näette, että se osallistumisprosentti siellä alle 30-vuotiaissa oli pikkasen alhaisempi, niin me ei ole senkään takia otettu niitä tuloksia mukaan tähän, koska meidän täytyy vähän enemmän kartoittaa sitä katoa, että millä tavalla se vääristää niitä tuloksia ja miettiä sitä siltä kannalta uudestaan. Ja toisaalta, kun me haluttiin verrata nyt tässä tätä tulosta Terveys 2011 tutkimukseen, josta meillä on vertailukelpoiset tiedot nimenomaan 30 plus väestölle, niin sen takia niitä ei ole vielä raportoitu. Mutta kyllä me toki pyritään raportoimaan nämä nuorten aikuisten tulokset myöskin tässä tämän vuoden aikana. No niin, kiitos. Täällä on vielä yksi kysymys, joka voitaisiin poimia. Erityisesti työikäiset naiset kokevat itsensä psyykkisesti kuormittuneiksi. Onko elo liian hektistä? Ehkä tämä liittyy laajemminkin tähän kysymykseen, että melkein kaikkia oireita naiset raportoi vähän enemmän kuin miehet, toisia oireita paljon enemmän kuin miehet. Ja ei oikein kunnollista selitystä siihen ole olemassa, että onko niin, että se on raportointiasia, että miehet kokevat kuitenkin niitä samoja oireita, mutta ne eivät niitä raportoi. Vai eikö miehet koe niitä oireita, esimerkiksi kipuja niin helposti kuin naiset? Ja se, minä en aikaan löytänyt kunnollista vastausta. Joo, no. Minusta tämä on hirveän tärkeä ja olennainen kysymys. Meillä on tosiaan THL:ssä tämä kyselylomakepohjainen ATH-tutkimus, jossa on tämä terveytemme.fi-palvelusta löytyy näitä tulosraportointeja, niin sieltä on katsonut niin kuin erikäisten naisten ja miesten vastausta esimerkiksi sellaisiin kysymyksiin, että onko vaikeuksia työn ja perheen yhteensovittamisessa, kokeeko riittämättömyyttä vanhempana ja näin poispäin, ja siellä naiset raportoivat näitä enemmän kuin miehet, että tämä on ehkä semmoinen asia, mitä meidän täytyy tutkia ilman muuta tarkemmin, mutta että yksi semmoinen mieleen tuleva asia, että onko liian monella elämän alueella tällä hetkellä epävarmuutta ja kuormitusta, niin sehän toki mieleen näistä tuloksista tulee. No niin, kiitos. Mennään sitten ohjelmassa eteenpäin.